Tervetuloa Amixoon. Toimitilamme ovat Örebrosta etelään sijaitsevalla Kvarntorpin teollisuusalueella, jonne Amixon koko toiminta on ollut sijoitettuna vuodesta 2008 lähtien konttoreineen ja ammoniakin sekä rautakloridien varastoterminaaleineen. Amixon on ollut erittäin tunnettu ammoniakin toimittaja kaikissa Pohjoismaissa jo runsaan 20 vuoden ajan. Yritys on tunnettu hyvästä asiakaspalvelustaan sekä suuresta toimitusvarmuudestaan. Maantieteellisen sijaintimme ansiosta pystymme tarjoamaan hyvän logistiikan, mikä merkitsee nopeita ja kustannustehokkaita toimituksia asiakkaillemme kaikissa Pohjoismaissa. Rautatietoimitukset lähetetään Hallsbergistä, joka on Ruotsin tavaraliikenteen suurin solmukohta. Kvarntorpin teollisuusalueella toimii Amixon lisäksi myös muita yrityksiä, kuten Akzo Nobel ja SAKAB. Kumlan kunta on suunnitellut teollisuusalueen vaarallisten aineiden käsittelypaikaksi, ja alueella on takanaan pitkä teollisuushistoria, jonka aikana kallioliusketta on louhittu jo 40-luvulta lähtien liuskeöljyn valmistamiseksi. Tämän toiminnan tuloksena luotiin niin sanottu Kvarntorpshögen, joka koostuu tuon ajan jäännöstuotteista. Liuskeöljy jalostettiin paikalla ja toimintaa edelleen kehittäessä rakennettiin myös ammoniakkitehdas, joka oli käytössä aina vuoteen 1982 asti. Amixolla on tarjolla asiakkailleen 2 eri ammoniakkituotetta, sekä vedetön ammoniakki että ammoniakkiliuos. Vedetöntä ammoniakkia toimitetaan 2 eri laatuna, Premium 3.8 ja Standard 2.8. Premium 3.8 sisältää vain vähän vettä ja öljyä. Standard 2.8 toimitetaan vain 54 tonnin rautatievaunuissa prosessiteollisuudelle, typen raaka-aineeksi ja voimaloille NOx-vähennykseen. Premium 3.8 toimitetaan omilla säiliöautoilla ja kaasuastioissa useisiin eri käyttötarkoituksiin, muun muassa metallurgiaan, kylmäaineeksi, NOx-vähennykseen ja pH-pitoisuuden sääntelyyn. Säiliöautokuljetukset suoritetaan valinnaisella määrällä aina 24 tonniin asti kaikilla käyttöalueilla, ja erikoisrakenteista tyhjennysperävaunua käytetään varastosäiliöiden ja jäähdytyslaitteiston tyhjentämiseen ja tyhjäksi imemiseen alipaineimulla ennen katsastusta ja huoltotöitä. Maksimisäiliöihimme mahtuu 520 kiloa ja ne on varustettu nesteen ja kaasun ottoventtiileillä sekä tasoilmaisimella. Nämä venttiilit on varustettu myös putkirikkoventtiilillä, joka sulkeutuu automaattisesti virtauksen kasvaessa liian suureksi, esimerkiksi letkun rikkoutuessa. Kutsumme uutta kuljetussäiliötämme Max-drumiksi ja siihen mahtuu 510 kiloa. Niissä on sama runko ja samat toiminnot kuin maksimisäiliöissämme, mutta ne voidaan myös pinota päällekkäin kuljetuskulujen minimoimiseksi pitkillä kuljetusetäisyyksillä. Olemme päättäneet panostaa uuden tyyppiseen liitäntään ammoniakkiletkujen kytkemiseksi turvallisesti ja mielekkäästi maksimisäiliöihimme. Tämä niin sanottu DD-liitäntä voidaan nopeasti ja helposti kytkeä kiinni ja irti paineistettuna aiheuttamatta vuotoriskiä, mikä merkitsee turvallista ja tarkoituksenmukaista käsittelyä. Kaasupullojemme koot ovat 57 ja 13,5 kiloa, ja ne on tavallisesti varustettu nousuputkella ammoniakkinesteen täyttämiseksi turvallisesti muun muassa jäähdytys- ja jäähdytyslaitteistoihin. Pullon täyttölaitteistomme takaavat, että pullot täytetään aina täysin oikealla määrällä. Kaasupullot merkitään sen jälkeen nettomäärän, tunnusnumeron ja täyttöpäivän näyttävällä etiketillä. Ammoniakkiliuoksemme valmistetaan korkeammanlaatuisina asiakkaan valitsemaan pitoisuuteen aina 25% asti, ja sen tavallisin käyttöalue on typpioksidin vähentäminen savukaasuista, prosessi, joka tunnetaan myös nimeltä NOx-vähennys. Ammoniakkiliuos valmistetaan korkea-asteista puhdistetusta vedestä sekä ammoniakkilaadustamme Standard 2.8. Ammoniakkiliuos toimitetaan säiliöautolla, rautatievaunuissa tai pienemmissä säiliöissä. Amixo on jo vuosien ajan tehnyt yhteistyötä Kemiran kanssa
rauta-alumiinikloriidien, jotka tunnetaan myös nimeltä PIX ja PAX käsittelyssä. Niitä toimitetaan vuosittain rautateitse 30-40 tonnia Kvarntorpiin, minkä jälkeen ne varastoidaan ja kuormataan säiliöautoihin toimitettavaksi eri puolille Ruotsia. Amixon Kvarntorpin laitos on tiukempien vaatimusten mukainen niin sanottu Seveso-laitos, mikä asettaa suuria vaatimuksia laitoksen turvallisuudelle ja riskien käsittelylle. Koko laitoksen toimintaa ohjataan ja valvotaan eräällä Siemensin järjestelmällä, johon on integroitu kaikki kaasuhälytysilmaisimet ja turvallisuusjärjestelmät. Pienemmän vuodon sattuessa vain prosessihälytys aktivoituu, mutta hätätilanteessa hälytys aktivoituu suoraan SOS-hälytykseksi hätätilasuunnitelman käynnistämiseksi. Amixo kouluttaa kaikkia pohjoismaisia asiakkaitaan ja ammoniakin käyttäjiä sekä järjestää heille asiaa koskevia harjoituksia. Koulutus järjestetään Kvarntorpin laitoksessamme tai asiakkaidemme luona. Amixo on jo vuosia toiminut henkilökohtaisten suojavarusteiden ja vuotaneen ammoniakkin uudelleen nesteytyksessä käytettävien varusteiden jälleenmyyjänä. Ammoniakki pidetään tällä hetkellä erittäin ympäristöystävällisenä jäähdytysaineena, jonka hyötysuhde on korkeinta tasoa. Ja se on myös tärkein tuote muuten ympäristöä happamoittavien typpioksidien vähentämisessä polttolaitoksissa. Tällä hetkellä on kehitteillä uutta tekniikkaa ja sovelluksia, joiden tarkoituksena on vähentää päästöjä ilmakehään ammoniakin avulla. Uudella ja uudenaikaisella tekniikalla voidaan vähentää lämmön ja energiantuoton aiheuttamia savukaasujen hiilidioksidipitoisuutta. Amixo on tavarantoimittaja Pohjoismaiden suurimman savukaasujen hiilidioksidien vähennyksen testauskeskukselle. Ammoniakki vetää puoleensa ja sitoo hiilidioksidia, joka voidaan sen jälkeen pumpata takaisin kallioperään. Polttamalla hakkeen tapaisia uusiutuvia polttoaineita lämpövoimalla voi tuotannossaan vähentää hiilidioksidin määrää ilmakehässä ja siten parantaa osaltaan yhteistä ympäristöämme. USA:ssa käytetään ammoniakkia sekä ajoneuvojen että sähkövoiman tuotannon polttoaineena. Ammoniakkia voidaan tulevaisuudessa käyttää polttokennojen, ajoneuvojen ja kaasuturbiinien polttoaineena, jonka ainoa päästö on vesihöyry. Tutkimusta ammoniakin käytöstä polttoaineena harjoitetaan eri puolilla maailmaa tämän teknologian kehittämiseksi. Ammoniakki on tuote, jota käytetään kaikkialla yhteiskunnassa, ja sen uudet käyttösovellukset tarjoavat meille tulevaisuudessa parempia mahdollisuuksia ja myönteisiä haasteita ympäristömme parantamiseen.